Mä oon ollut koko tämän viikonlopun tuommoisessa Passion for Success-seminaarissa tuossa kulttuuritalolla. Eilen oikeastaan koko päivän lauantaina ja tänään sunnuntai aamupäivää. Nyt mä oon itse asiassa lähdössä Lahteen, mulla on tänään oma keikka. Joten niin sai tuolta hyvää oppia. Mä ajattelin, että mä jaan teille pari asiaa, mitä mulla jäi mieleen. Tää on itse asiassa samalla myös kirjasuositus, eli tämän viikon kirjasuositus. Ja mun mielestä kaksi parasta puhetta oli tuo Joni Jaakkola eilen lauantai-aamuna ja tänään sitten Ilkka Koppelamäki sunnuntai-aamuna. Ja pari ajatusta, mitä jäi tästä mieleen. Molemmat on muuten kirjoittanut kirjan. Joni Jaakkola, Väkevä elämä, erittäin hyvä kirja, suosittelen. Myös Ilkka Koppelamäki, Saa mitä haluaa, todella hyvä kirja. Ja molemmilta yksi pointti oikeastaan, mikä jäi mieleen. Joni Jaakkola, eilen mulla jäi semmoinen pointti mieleen, että se sanoi, että tiedätkö, jos sun vieruskaveri nukkuu siinä seminaarissa, niin tiedätkö, anna nukkuu. Että uni on niin tärkeä asia, että se on tärkeämpää kuin nämä mun jutut, mitä mä täällä puhun. Ja mä nauroin ihan kippuras tälle jutulle ja mä mietin, että hei vitsi, että ei ton paremmin voi kertoa sitä, että miten tärkeää se uni oikeasti meille on. Että ton varmasti muistaa jokainen kyllä tämänkin jälkeen, että se niin kuin sanoo noin, että totta kai se haluaisi, että kaikki me kuunnellaan se, mutta jos joku nukkuu, niin anna nukkuu. Ja mun mielestä aivan mahtava, erittäin hyvä pointti Joni. Ja sitten Ilkka Koppelamäen tänään semmoinen saa mitä haluat kolmio, mikä on myös tosi hyvä miettiä niin kuin kaikkien. Että kun sä mietit, että sä haluat saavuttaa tai saada jotain asioita, niin siihen on kolme asiaa, mitkä siihen vaikuttaa. Ensimmäinen asia on se, että sun pitää asettaa tavoite itsellesi. Toinen asia, että sun pitää oikeasti toimia, eli ottaa askelia, pieniä askeleita kohti sitä. Ja kolmas asia, että sulla pitää olla ihmisiä siinä mukana, eli hyviä ihmisiä. Eli mitään ei voi saavuttaa yksin, tai ainakaan mitään isoa ei voi saavuttaa yksin. Ja nämä on oikeastaan mun point, mitä mulla jäi mieleen tuosta seminaarista. Mutta hei, nyt mä lähden Lahteen. Toivottavasti mä pärjään yhtä hyvin kuin Joni ja Ilkka tuossa seminaarissa. Ja sitten ensi viikolla taas jatketaan, eli huomenna.